Meillä on täällä Ernesto Hartikainen ja Tuuli Hietaniemi Sitrasta. Te olette molemmat asiantuntijoita hiilineutraalin kiertotalouteen liittyen. Millainen teidän COP25 on ollut ja mikä on asiantuntijoiden rooli noin yleisemmin täällä kokouksessa? No, neuvottelut on sujunut ihan hyvin tähän asti, että katsotaan mitä lopputulokseksi tässä syntyy. On kaksi neuvottelupäivää vielä jäljellä. Ja meidän asiantuntijoiden rooli on esimerkiksi tuoda esiin ilmastoratkaisuja. Et nythän tässä kokouksen alla taas kuultiin aika kovat madonluvut siitä, että kuinka suuri päästökuilu on sen välillä, että mihin pitäisi päästä ja mihin maat on tähän mennessä sitoutunut. Ja me ollaan muun muassa esitelty meidän uutta selvitystä, joka liittyy pohjoismaisten kaupunkien ja kuntien ilmastoratkaisuihin muutamassa sivutapahtumassa. Niin se on oikeastaan tämmöinen meidän rooli, että tarjotaan sitä tietoa siitä, että mitä tälle suurelle haasteelle voi tehdä. Joo, ja tietty yksi sellainen asia, mikä on tärkeää, niin on niin kiertotalouden rooli ilmastonmuutoksen torjunnassa. Et me ollaan aika paljon tehty työtä sen parissa Sitralla. Pelkästään uusiutuva energia, energiatehokkuustoimet ei riitä, että pitää tuoda yhteen ilmastonmuutos ja kiertotalouskeskustelut. Ja täällä mä oon itse esimerkiksi ollut kertomassa, mitkä nämä linkit on, että kuinka paljon potentiaalia kiertotaloudella on vähentää ilmastopäästöä erilaisissa sivutapahtumissa ja erilaisissa haastatteluissa. Mikä täällä ilmastokokouksessa on ollut ehkä yllättävintä ja onko teillä odotuksia lopputulemalle? No, voisi sanoa, että aika yllättävää on se, että tässä viime vuoden aikanahan on ollut niin kuin valtavasti huomiota saanut nämä ilmastokysymykset. Nuoret on aktivoitunut, nythän Greta on valittu vuoden henkilöksi ja täällä viime perjantaina oli Madridissakin oli tämmöinen ilmastomarssi, johon eräiden arvioiden mukaan jopa 500 000 ihmistä osallistui. Niin aika vähän se näkyy sitten loppupeleissä kuitenkaan täällä niin kuin kokoustiloissa ja täällä niin kuin tämän konferenssikeskuksen sisällä. Että toivoisi, että niinku heijastuisi tämä ihmisten huoli ja kiire siitä, että saadaan näitä ilmastoratkaisuja eteenpäin, niin vielä vahvemmin täällä. Et sen ehkä voisi sanoa, että on ollut semmoinen jopa vähän yllättävä asia. Sitten taas ehkä positiivisella puolella niin tämä valtiovarainministereiden niin kuin tulo COP25-konferenssiin, joka on ihan niin kuin uutta, että ei ole aikaisemmin ollut. Ja toivon mukaan jatkuu myös tulevissa, eli tosiaan Suomen ja Chilen puheenjohtajana tällainen Coalition for Finance Ministers for Climate Action. Niin on hyvä aloite ja siinä on yli 50 maata nyt mukana, miten voidaan finanssipolitiikalla, päästöjen hinnoittelulla ja muilla keinoilla niin myös osallistua ilmastonmuutoksen torjuntaan. Joo, se on, jos jatkan vielä tuosta, niin erittäin niin kuin myönteinen asia, että nämä valtiovarainministerit on saatu mukaan tähän tavallaan ilmastoneuvotteluskeneen, että tähän on ollut ympäristöministerien pelikenttää, mutta valtiovarainministerit istuu monesti juurikin sen rahakirstun päällä, joka vaikuttaa siihen, että kuinka paljon, kuinka nopeasti saadaan tehtyä, että on erinomaista, että he on ollut täällä hyvin edustettuna. Uskotteko, että tämä on nouseva teema tulevina vuosina tai onko muita nousevia teemoja tulevina vuosina? No, tämä on varmasti yksi sellainen, eli tämä rahatulo. Toinen tietysti tämä kiertotalous, mistä puhuin aikaisemminkin. Kyllä nämä niin kuin eri asioiden niin kuin linkittäminen toisiinsa. Yksi, mikä ei ole vielä ehkä niin vahvasti näkynyt, niin tietenkin tämä luonnon monimuotoisuus. Että varmasti se myös tulee jatkuvasti korostumaan, että ymmärretään, että ei voida tehdä pelkästään ilmastotoimia, pitää miettiä myös laajemmin ekologista kriisiä ja luonnon monimuotoisuustoimia esimerkiksi. Luontopohjaiset ratkaisut on näkynyt tosi monissa sivutapahtumissa, että jos sitä voi sellaisena tiettynä merkkinä pitää siitä, että mikä on nousussa, niin se on kyllä tuntuu lyöneen läpi tässä viimeisen vuoden aikana. Kiitos teille.